Oletko kuullut Muumilaaksosta? Talvisin se nukkuu syvällä kinoksissa. Kaikki järkevät olennot näet vaipuvat talviuneen heti kun Muumilaakso peittyy lumivaippaan. Tämä on Muumitalo. Huomaatko, he ovat järkevää väkeä. Tässä on Muumipeikko, tarinamme sankari. Tämä on Muumipappa ja tämä Muumimamma. Niin, ja tämä vekkuli on niin pieni, että sen täytyy olla pikkumyy. Ei koskaan tiedä, kenet Muumitalosta löytää nukkumasta. Mutta nyt on jo aika aloittaa tarina. Siitä voi kuitenkin tulla ikävystyttävä, jos kaikki nukkuvat. Eiköhän hypätä suoraan kevääseen.